Hyvää päivää! Tällä videolla mä haluaisin vastata sulle kysymykseen, että mitä onnellisuus vaatii. Ja mun mielestä se vastaus on paljon yksinkertaisempi kuin sä voit ehkä uskoakaan, mutta se on semmoinen vastaus, mihin mä uskon ihan täydellisesti. No mitä onnellisuus vaatii? Vaatiko se sen, että on oma talo? Vaatiko se sen, että on auto? Mitä onnellisuus vaatii? Vaatiko se sen, että on nukkunut yönsä hyvin, koska mä en ehkä nukkunut viime yönä parhaita mahdollisia unia? Tarkoittaako sitä, että mä en voi olla tänään onnellinen? Tämä teema itse asiassa tuli, tai on kaksi syytä, miksi mä haluan puhua tästä. Sen takia, että. Joo, itsekin tuli. Tuota, kaksi syytä. Ensimmäinen syy on se, että äh, tämä on noussut nyt esiin taas, äh, luin yhden lehtijutun tästä aiheesta, onnellisuudesta. Suomi on kolmatta kertaa maailman onnellisin maa. Ja oli lehtijutussa juttu siitä, että no mitä se onnellisuus vaatii, että sitä on tutkittu tuhansien vuosia ajan ja, ja tota, se on semmoinen mysteeri, että miten ihminen voi olla onnellinen. Ja mun mielestä se on ihan äärettömän yksinkertainen juttu. Ää, siitä vaan tehdään tosi monimutkainen asia. Toinen syy, minkä takia mä haluan puhua tästä aiheesta, niin paljon multa kysytään, että kun mä vien tätä saa mitä haluat missioita eteenpäin ja, ja tota, yli kymmenen vuoden ajan rohkaisu ihmisiä toteuttamaan elämässään halumia asioita. Että tarviiks aina haluta lisää? Ja, ja aina haluta jotain parempaa, kun paljon puhutaan saa mitä haluat valmennuksissa siitä, että tavoitella parasta mahdollista ja näin. Tarviiko tehdä sellaista? Ja moni kysyy multa, että mitä jos mä tykkäänkin ihan tavallisesta elämästä ja mä en halua elämäni mitään ihmeellistä, niin enkö mä saa haluta sellaista? Todellakin saat haluta sellaista, että niin saa mitä haluat ajatuksessa, nimenomaan, nimenomaan kyse siitä, että luot elämästä sellaista kuin sä haluat, ei sellaista kuin joku muu haluaa tai sellaista kuin mitä kaikilla muilla on, vaan tee sitten sellainen kuin sä haluat. Jos sä tykkäät helposta, yksinkertaista elämästä, luo sitä sellainen ja, ja tota, elä sitä elämää. Jos sä haluat tavoitella hurjaa unelmia ja jatkuvasti mennä ikään kuin seuraavalle tasolle ja se on se sun juttu, niin tee sitten niin. Niin kuin elä semmoista elämää kuin sä haluat. Sitä on saa mitä haluat. Ja itse asiassa tähän saa mitä haluat ää, niin ajatukseen. Mä liitin saa mitä haluat prosessin ensimmäiseksi vaiheeksi sellaisen asian, mikä liittyy onnellisuuteen. Eli Samita mitä prosessiin. Ensimmäinen vaihe on se, että harjoittele olemaan onnellinen ennen kuin mikään muuttuu. Tai oikeesti se on harjoittele olemaan onnellinen, tyytyväinen ja nauttimaan elämästä ennen kuin mikään muuttuu. Eli mä en usko, että, että, me tullaan onnelliseksi sitä kautta, että me tehtäisiin jotain muutoksia omassa elämässä. Mä en usko, että sä tuut onnelliseksi, jos sä saavutat elämässä kaikki asiat. Me tiedetään tää niinku siitä, että Maailman täynnä ihmisiä, tai maailmassa on, sanotaan enemmänkin näin, että maailmassa on paljon ihmisiä, jotka on saanut kaiken. Niillä on kaikki elämässään, voisi sanoa että ihan täydellisesti. No, täysin terveitä, niillä on kaikki mitä maallista ihminen voi ikinä kaivata, niillä on upeita ystäviä ympärillä, ja siltikään ne ihmiset eivät välttämättä ole onnellisia. No, nyt tästä ei saa vetää semmoista johtopäätöstä, että, että se olisi jotenkin huono ja se aiheuttaisi surkeutta, että elämässään menestyy ja elämässä olisi, saisi kaiken mitä niin haluaa. Äh, niin kuin, mun mielestä niillä ei ole mitään tekemistä sinänsä onnellisuuden kanssa. Muutoksille mun mielestä mitään tekemistä onnellisuuden kanssa. Tai sillä tavalla on, että ne vaikuttaa, kyllä. Ehdottomasti ne vaikuttaa. Mutta mitä? Niin kun, mikä se onnellisuuden salaisuus mun mielestä on? Ää, mitä se onnellisuus vaatii? Mun mielestä, jos sä haluat elää onnellisen elämän ja joku päivä todeta kuolivuotena, että ei vitsi, olin joka päivä onnellinen tässä elämässä. Että oli vaikka vuosikymmeniä, joka päivä onnellinen tässä elämässä. Niin mitä se vaatii? Vaatiiko se sen, että sä olit terve? Vaatiko se sitä, että sulla meni kaikki hyvin ja sä heräsit joka päivä oikealla jalalla? Mitä se vaatii? Mun mielestä se vaatii sen, että sä tajuat olla onnellinen. Eli mun mielestä siis onnellisuus on tunne, se on kokemus, se on tunnekokemus ja sun tarvitsee harjoitella sitä, että sä koet onnellisuutta päivittäin. Siis jos sä haluat olla onnellinen joka päivä, niin harjoittele kokemaan onnellisuutta. Joka päivä ei tarvitse kokea mun mielestä onnellisuutta, mutta jos sä haluat olla joka päivä onnellinen, niin se ainoa juttu, mitä sun tarvitsee tehdä, on se, että sä tajuat kokea onnellisuutta. Ja mä oon nyt testannut sitä niin monella tuhannella ihmisellä, että mä tiedän, että sä saat olla onnellinen. Joten ota nyt just hetki onnellisuudelle. Hei kiitos, että katsoit tämän videon. Nähdään taas huomenna seuraavalla videolla ja kaikkea parasta tähän päivään. Moikka!